2 ohjelmaa. Kuun välittäminen vai köyhät sisko ja veli? Valitkaa ja kommentoikaa sitten tuonne alas. Sitten siinä tässä YouTubessa. No niin. Elikkä toistan vielä. Haluatteko kuulla kuun välittäminen vai köyhät sisko ja veli? Mä en ottanut nyt sitä siskoa. Niin. Katsotaan vaikka ensin tämä köyhät sisko ja veli. Okei. Alkaa. Herää Peppi. Nyt aamu. Mutta ei meillä ole tekemistä, kun olemme niin köyhiä. On meillä sentään nyt auto. Me tuhlattiin siihen meidän kaikki yhteiset rahat. Ei saa enää ruokaa. Niin just. Mennäänkö vaikka jollekin meidän kaverille, paitsi eihän meillä olisi kaveria. Niin, yritetään saada. Niin just. Yritetään saada ystävä. Okei, mutta en mä kyllä sitä tarkoittanut. Se auttaisi. Ajaks sä vai niinku mä? Sä ajat. Mä uin. Wow, yeah. Yeah, veres on ihan parasta olla. Ratissa taas parasta ei olla. Katso, parkerataan tähän. Miten? Onkohan tuolla joku? Just niin. Koputetaan. Huhu, onko siellä ketään? Huhu, voisimme ystävystyä. En ole kukaan. Hehe. Veli, älä nyt noin puhu. Niin, mutta kun mä haluan. Se on muotinen vauva typerysääni. Aha, jatketaan sit matkaa. Taas pitää ajaa. Ajaa. No niin, Jack, ajaa. Kato, tuolla on jokin. Parkerataan taas tähän. Oli tännekin aika lyhyt matka. Joo. Siitä pois. Kato, täällä on joku poni ja tämmönen. Katsotaan, tutustutaan niihin. Hei, sattuisiko sinulla olemaan ylimääräistä kaverin paikkaa? Ei satu olemaan tuollaisen rumillusnaamalle. Sulla huuliput on ihan oudosti. Tule ja mennään. No niin.
Ja oli teillä varmasti huono loma. Kommentoikaa alas. Näytänkö mä oikeasti rumalta? Joo, tajan näyttää. Mun pitäisi ottaa noin meikit pois, niin mä näyttäisin paljon hienommalta. Nimittäin, no mun täti tietenkin käski. Ja hän on tässä. Anteeksi, hän on siis tässä. Täti, tuokse meille niin huomenna vähän ruokaa, kun meillä kurnii massut. Tietty tuo. No, hei hei. Nähdään sitten, kun tuon taas ruokaa. Hei, olin juuri etsimässä teille. Sattuisittekohan tykkäämään kalastajaranskiksesta? Tykkäättekö te kalastajaranskiksesta? Jos tuossa vaikka lohta ja tuossa mäkkärin perunoita. Savulohta ja mäkkärin perunoita. Siinä annan teille myös tästä. Juomapullossa on vettä ja tuossa on loputonta vettä. Hei. Joo. No, mitäköhän nyt? No, katso miten hieno arja. Mä ostan sen. Meillähän ei ollut rahaa. Niin on. Kysytään saanko me tädiltä. Ainakin 12 €. Eihän se olisi paljon. Niin voidaan me nyt siltä edes 5 € ottaa. Hei täti! Mitä? Saataisko me sulta 5 tai 12 €? Saatte 12, koska tehän olette urpoja ja teillä ei ole rahaa. Mut nyt on 12 €. Kiitos, oot maailman paras. Älä tulla sitä mihinkään harjaan. Voi ei. Kuulitteko te just mitä mun täti sanoo? Että mä en saa tuhlata rahaa siihen harjaan. Voi ei. No okei. Niin, ostetaan että se harja, missä se harja on tässä. Hei. Mä ostaisin ton harjan. Okei, se tekisi 2 €. Okei, tässä. Nää on alennuksella nää kaikki niin. Ja muuten, onks se Finland Voice Finlandin paras tyyppi kuuluisa? Ei. Mun veljellä ja mulla ei ole äitiä, me on ihan urpoja ja sitten me saadaan tädiltä melkein joka päivä vähän ruokaa. Voi sentään. Saatte minulta täältä vähän. Kakkuja tämmöistä ihan alennuksella teille urpoille. Okei, kiitos. Hei hei. Oho. Saatiin me tavaraa. Ainakin. No joo. Siinähän on paljon tavaraa. Ota pakkaa niitä tänne laukkuun. Muka leikkilaukkuun. Siinä taisi olla kaikki. Paitsi tää yksi harja. Mennään nyt, viedään tää tohon autoon.
No, meiltä jäi tää. Onneksi sillä on vielä tilaa. No, taas matka etenee. Joku tippui kyydistä. Marja, panna se tuohon laukasuuteen. Tarkerataan tähän. No niin. Tuo. Iän jutut. Jo Harja onkin tuolla jo. Meillä on paljon järjestelyä nyt. Ehkä vähän sen. No niin, veli. Meidän olisi aika lopettaa tää video jo, veli. Niin, onneksi tää jatkuu vielä. Niin, tän nimi oli Köyhät sisko ja veli. Okei, siis kun tän videonhan nimeksi tulee Köyhät sisko ja veli. Osa 1, niin kuin tämän videon nimeksi, ja toisen videon nimeksi tulee Köyhät sisko ja veli. Osa 2. Mä en tiedä tuleeko osa 3, mutta yritetään tehdä se. Joo. Nyrkki. Joo. Anna sulle ruokaa. Tätä ei kyllä ihan mukaisesti suunniteltu tähän videoon, mutta sen tehtävähän annetaan sille pullolle vettä. Sitten sille vähän ruokaa. Op. Mitä lääkeruokaa tuolla? Se on kissan napusta. Anteeksi. No, kuitenkin. Hei. Veli taisi jo sanoa, että tää on siis... Köyhät sisko ja veli osa 1. Ja seuraava video on Köyhät sisko ja veli osa 2.